Hei, hammaton läski on tässä nyt niin lounaalla ja olisi Halloween perunoita ja sitten Halloween nuketteja. Ja tässä minä niitä uunissa käytin ja sitten vähän jalapeinoja tuonne viereen pistin ja kepsuttia päälle ja vähän tippurisekoitusta päälle laitoin makua antamaan. Otetaanpa siitä nuketti ja maistetaan. Noin. Oikein herkullista. Vähän perunaakin. Tämäkin on oikein herkullista. Vähän jalapeinoakin siinä. Ajattu, nyt on kyllä hyvää. Nyt ei voi muuta antaa kuin 5/5. No hyvä, että ja suosittelen hakemaan, että Littlissä on. Kyllä vie kielen mennessä. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni appelsiinimehu. Oi. Tekemässä hyvä. Noin. Hyvää torstaipäivää vaan kaikille. Se on morjesta.